No niin, ollaan nyt täällä Pikkukosken uimarannalla ja niin kuin kuvasta näkyy, niin ei pysty hyppäämään vielä tuolta lavetilta. Nyt on helmikuun 27. päivä, että Jyri joutuu nyt hyppää vähän matalammalta. 49 päivää eli palmusunnuntaina niin Jyri on luvannut hyppää tuolta. Nyt on jäätä niin kuin näkyy. Mutta täällä ei ole jäätä. Pakko lähteä tänne, kun ei pääse nykyään Egyptin punaiseen mereen, niin on pakko mennä tulla tänne Pikkukosken ruskeeseen veteen sitten uimaan. Onko se voltilla vai maha edellä? Katsotaan sitten mitä tapahtuu. Sitten siellä vedessä pitää olla semmonen 10 sekuntia, muuten ei lasketa. Mitenköhän tästä muuten pääsee? Jotenkin... Pääsee kun menee vaan siitä, niin pulahtaa kuin vesilintu saatana. 49 päivää niin pääsee tonne noin. Älä lyö päätä mihinkään, äläkä vedä sitä päätä sinne, kun maha edellä meet, et itsarilla. Sinne meni niin, että molskahti. Onko lämmintä? Joo. Pitäisikö sun koittaa vielä uudestaan? Ei mä enää, kyllä tää oli tää ensimmäinen kerta avannossa uintia. Mutta nyt on helmikuun 27. ja 49 päivää niin on huhtikuun 17. Sitten tullaan tuolta noin. Se, että ihan lämmintä kyllä, mutta... Paljon sä arvioisit veden lämpötilaksi? Joku 2 astetta, 0 astetta. No se voi olla asteen pari lämpimämpää sit tosiaan. Joo. Mut tää oli nyt tässä. Tää oli joo.